editistä päivää. Mä en saanut kunnollista alkuun tuohon mun videoon, niin tässä on nyt se aloitus. Joo, me tehdään se FC Mobile video mun kaverin kanssa. Kyllä. Olisiko sanalainen? Kirjako jotain? Käykää tilaa meidän kanavat. Linkki biossa. Joo. Sä et ottais. Mä en ottais pelissä. Meppä kattoo mut. Joo. Joo, täällä kuule joo. Olen omena. Ei mä kyllä omena. En mä tiedä. Elämä on valintoja. Yes! Anteeksi. Minä aivan. Mä oon. And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say. My name is Derek Ray, positioned here on the commentary gantry, and sitting next to me, ready to give you all the analysis, is Stuart Robson. And with the atmosphere really building up nicely, we should be in for a terrific contest against Liverpool taking on Liverpool. Niin ollaan, aika rakkaasti. Teillä on aika ihan kauhea äänenmurros. Itkuesta ihan koittaa John Cena kyllä. Koko ajan myönnän. Ei aina, se on semmonen täkkinen samaali. Pois. Nyt saa se. Dalglish! Mä haluaisin tehdä Carvajalia maali. Kato mikä defendi, kun Carvajal syödä Carvajal puolustaa! Tehtävä on puolustaa, ei seisoa. Hei, excuse me, Carvajal. Te haluatte laita pakkia, eikö tänne puolustaa? Referee! Penalty! It's a penalty! It's a penalty! It's a penalty! Cristiano Ronaldo! Juhi! Ammuun tehdä sitä Halilla maali. Se hullu trivi. Miksi se syöttää sen niin kauas? Ei, miksi ei syöttänyt? Nyt tää on itsekästä läukseen syöttänyt. Täällä kyllä on. Et ole tosissaan siitä. Mikäs kilmu? En oo ku peliskilli sille on aina, mutta... Nyt on tääks Carvajalille. Oho. Tää on tää open up fake, se on hyvä. Ei perhana, tää on kakka. Tää on Klaus, no, mene! So into the second half and the challenge has been thrown down to Liverpool. Let's find out. Laittakaa mulle kommentteja, että kumpi on vanhempi, minä vai mun kaveri. Veikkauksia. Ei kerrota ikinä totuutta, mutta voitte veikata. Aina voi veikata, aina voi. Jossain vaiheessa. Ehkä ainut osa, mistä tätä voi päätellä meidän ikäeroa, että se ei oikeastaan mitenkään. Ehkä voisi jotenkin yrittää päätellä, että onko se äänenmuodossa aikana tai joku tiedäkö, joku muu, mitä yleensä liittyy ikään, mutta ei sekään kyllä yleensä kaikki tuttuja. Joillekin saattaa olla aika paljon aikaisemmin tai paljon selkeämmät, mutta joillekin se on paljon pienempi tai pienen hetki. Seppu luuletaan. Se ei olisi hänen oikea nimi, mutta se ei tuu tähän, se lähtee edellistä mäkeen. Lähtee mäkeen. Mä voin sanoa, että mun oikea nimi on väärinpäin. Ei mikään. En kerro, koska te tiedät, että se on niin helppo väärinpäin.
Lobotka! Ja Carvajal maali. Osaatteko te pitää? Martin de Roon, and he takes it away. Okei, sitten tälle videolle pitäisi saada, otetaanko yksi tykkäys per henkilö, niin se olisi tosi hyvä. Me saa yksi tykkäys, yksi keksi jokaiselle nälkiintyvällä ihmiselle. Tehdäänkö näin, kuule? Ja jokainen ei voi lämpää se tykkäysnappia, ottaa pois ja laittaa takaisin, ei se niin toimi. Että pitää olla fair play. Se on 100 tykkäystä, jos kaikki tykkää. Jos on 99 ihmistä ja yksi tykkää, se yksi tykkää. Jos... Oi. Mäkin tarvisin vähän tilaa, ei olisi kuulista. Se on se. Au. Se on meidän Näyttää kuulostaa meitä vanhemmalta, mutta ei ole. Ja arvatkaa, missä kaupungissa me asutaan. Niin arvatkaa, jos sä oot tänne asti päässyt niin ilman että sä kelaa, niin kiitos. Tää on oikein kova vaiva tehdä tää video. Tää on editointiohjelma vähän lagas, että joo, mutta tää on hyvä video, mikä me tehtiin mun kaverin kanssa. Seuraava osa tulee paljon parempi ja nopea tykitettynä. Tän päivän aikana pitäisi ainakin tulla. Ei tapahdu mitään muuta. Sormet ristiin, että se tulee, mutta ei mulla oikein muuta, että se on seuraaviin videoihin. Moi! PS me editoidaan nää kaikki videot puhelimella. Että se on aika lagaavaa silloin. Koska CapCut ei enää uskalla käyttää, koska no niin, se ei lagaa mut niin paljon, mutta no niin, me käytetään jotain sellaista editointiohjelmaa, joka lagaa enemmän, mutta on vähän turvallisempi käyttää. Joo. Tää on semmonen PTV tää väliin, mutta moi! Toivotaan, että mun kaveri saa sen videon uunista tänään. Siellä vähän on ongelmia ton puhelimen muistin kanssa. Sormet ristiin. Mutta kyllä se pitäisi tulla sen kanavalle vielä. Kyllä tää kaikki järjestyy. Kyllä aina on tapana järjestyy. Ei tässä oikein muuta. Se on viimeisen kerran. Moi!